Tervetuloa Abloin turvana -webinaarisarjan pariin. Minä olen Solaluodon Jaakko ja toimin tämän webinaarisarjan isäntänä. Kiitos, että olette löytänyt kalenterista aikaa meidän tämänpäiväiselle jaksolle, jossa meillä on aiheena Abloi turvana asumisen ratkaisuissa. Meillä on moderaattorina tänään Abloilta Markku Wimberg. Tervetuloa, Markku. Sulla on tänään tulossa muutama vieras. Ketä sulle tulee vieraaksi? Mulla tulee Jaana Hoasilta ja Jarkko Teksalta. Okei, siitä varmaan tulee mielenkiintoinen keskustelu. Kerro vähän, mitä muuta on tulossa tänään. Tänään oikeastaan käydään läpi sitä, että minkälaisia ratkaisuja Abloilla on tarjota rakennuttajille, vuokrataloyhtiöille tai miksei jopa asunto-osakeyhtiöillekin. Puhutaan vähän sen meidän Abloi Easystä ja sitten me avataan vähän semmoista hybridiratkaisua. Okei, ja tämä liittyy siis siihen Easyyn. Kyllä. Okei. Nyt on tulossa hyvin mielenkiintoinen kokonaisuus. No niin, jäädään odottamaan sitä. Hei, jos webinaarin aikana tulee jotain kysymyksiä mieleen, niin käykää laittaa ne sinne kysymysosioon. Me tehdään niistä kysymyksistä koonit ja lähetetään ne niihin sähköpostiosoitteisiin, millä olette rekisteröitynyt nyt mukaan tähän webinaarijaksoon. Jos te haluatte, että me ollaan Abloilta teihin yhteydessä, niin laittakaa sinne myös yhteystiedot, niin me soitetaan teille sitten webinaarin jälkeen. Ei mitään. Eikö me tästä päästä aloittamaan? Kyllä. Yes. Tervehdys, Tapsa. Moi moi. Mistäs me puhutaan tänään? Puhutaan asumisen ratkaisusta ammattilaisille. Se kuulostaa aika hyvältä aiheelta, koska meillähän on uutta kerrottavaa. Joo, meillä on aika hyvä setti tänään, mistä päästään kertomaan, niin lähdetään eteenpäin. Pitäisikö meidän muistin virkistykseksi käydä vähän läpi sitä, että mitä Abloi on tarjonnut asumiseen ja mitä siellä tällä hetkellä on sitten tarjolla? Kuulostaa hyvältä, mennään siihen. Nythän mehän lanseerattiin 16.4. nyt meidän uusi Abloi Easy -mekaaninen lukitusjärjestelmä ja siinä on ymmärtääkseni nyt aika pitkä patentti. Joo, se on patentoitu vuoteen 2040 saakka, eli patenttihan on aina 20 vuotta ensimmäisestä patenttihakemuksen jättöpäivästä. Voidaan vähän puhua semmoisesta mekaanisen uudesta tulemisesta, eli nyt päästään pitkälle tulevaisuuteen tämmöisissä peruskohteissa mekaanisella ratkaisulla. Ja sitten toki meillä on isompiin kohteisiin ja haastavampiin kohteisiin niin digitaalinen pulsaratkaisu. Eli hyvinkin monipuoliset ratkaisut nytten sitten tuon uuden ja pidemmän patentin ansiosta. Ja jos katsotaan tätä kuvaa, niin siellä on aika monta erilaista avainta kuvassa. Niin miten sitten, jos tuleekin tämmöinen saneerauskohde eteen, niin onko Abloi miettinyt sitä, että miten me voidaan niin kuin helpottaa siinä kohtaa sitten urakoitsijoita ja muita? Joo, kyllä sitä on mietitty ja itse asiassa voidaan puhua tämmöisestä retrofitistä. Eli Suomessa Abloi on hyvin perinteinen toimija. Me ollaan tosi pitkään toimitettu lukkomarkkinoille ja se lukkokanta on hyvinkin moninaista. Ja kyllähän me siihen pyritään, että aina kun sitten uusi avainjärjestelmä tuodaan, niin se olisi mahdollisimman hyvin taaksepäin yhteen sopiva. Olemassa oleviin lukkorunkoihin, olemassa oleviin suojaheloihin. Toki kun lukkoja on paljon erilaisia markkinoilla ja maailmalla, niin me ei voida nyt sanoa ihan eksaktisti, että se sopii kaikkiin mahdollisiin Abloi-lukkoihin, tämä uusi Easy esimerkiksi. Mutta saneerauskohteessa, niin siinä vaiheessa kun aletaan suunnitella, niin kannattaa ottaa asiantuntija mukaan siihen, niin katsotaan, että mitä kaikkea voidaan hyödyntää ja ei tule sitten projektissa yllätyksiin. Se kuulostaa oikein hyvältä ja sen verran voi jo vähän katsoa ja valottaakin, että seuraavasta mitä käydään läpi, niin me Abloilla mielellä me ollaan mukana sitten suunnittelun sieltä heti alusta lähtien, että hypätäänkö vähän tarkemmin aiheeseen? Joo, mennään vaan. Perinteinen ajattelumallihan sitten, kun lukitusprojektia aletaan tehdä, on se sitten saneerauskohde tai uudiskohde, on se, että ostetaanpa lukko. Kun ehkä pitäisi enemmän ajatella sitä, että on olemassa paljon erilaisia yhtiöitä, paljon erilaisia kiinteistöjä, paljon erilaisia tarpeita sille lukitukselle. Ja ne tarpeet sitten määrittelee, minkälaisia ominaisuuksia sieltä lukituksesta pitää saada. Ja sitten ne ominaisuudet ratkaisee sen, että mitä tuotteita sinne tuodaan. Rauhallisiin kohteisiin, pieniin yhtiöihin, tuommoinen perusmekaaninen on erittäin hyvä ratkaisu.
Ja varmasti myöskin kustannustehokas. Kyllä, joo. Se on edullinen ratkaisu, patentoitu vuoteen 40 asti, niin kuin sanottiin. Niin se on erinomaisen hyvä, riittää hyvin moneen kohteeseen. Sitten kun tullaan haastavampiin kohteisiin, isompiin kohteisiin, niin sitten mä lähtisin tähän elektroniseen lukitusratkaisuun, eli Abloy Pulseen. Se tuo sitten enemmän joustavuutta, semmoista helpompaa muunneltavuutta siinä käytön aikana. Mutta oikeastaan kaikkein parasta tässä on se, että kumman tahansa ratkaisun sinne pohjalle valitseekin, niin me pystytään meidän tuotteistolla sitten räätälöimään näitä. Eli me voidaan tuoda sen peruslukituksen päälle lisää ominaisuuksia. On se mekaaninen tai elektroninen se avainpesä siellä, niin meidän tuotteistosta asumisen puolella niin löytyy hyvin laaja repertuaari kampetta, millä me saadaan tuotua hyviä ominaisuuksia. Puhutaan räätälöidyistä ratkaisuista. Kyllä. Haluaisitko nostaa ehkä semmoisen muutaman ratkaisun, että mitä me nähtäisiin esimerkiksi uudiskohteissa, missä ei ole ehkä se valtavan iso kohde. Puhutaan ehkä 50 huoneiston kerrostalossa, missä on muutamat yleiset tilat. Siellä on ehkä se sauna, pesutupa, mutta kuitenkin niin osakepohjainen talo. Niin mitä on semmoisia räätälöitäviä ovia niin sanotusti, mitä me pystytään toteuttamaan? Joo, no tämän tyyppisessä kohteessa mä lähtisin suunnittelemaan sitä perusratkaisua ihan mekaanisen pohjalle, koska sieltä tulee se suurin lukkomassa. Eli asunnot voidaan tehdä mekaanisilla lukoilla, ja yhteistilat voi olla mekaanisilla avainpesillä, mutta sitten katsotaankin sieltä tietyt tilat. Alaovi, saunan ovi, pesulan ovi, niin laitetaankin niihin lukijat. Silloin me saadaan PIN-koodillista kulkua niihin tiloihin, me saadaan mahdollistettua mobiilikulkua tiloihin, me mahdollistetaan silloin varausjärjestelmäintegraatioita sinne tiloihin ja lisäksi yhtenä hienoutena me pystytään tarjoamaan vielä sitten asukaskohtaisesti räätälöitäviä juttuja. Eli asukas voi itse hankkia omaan oveensa sen mekaanisen avainpesän lisäksi mobiilikulun. Eli asukas pääsisi kulkemaan kännykällä, pystytään mahdollistamaan pakettitoimituksia ja vastaavia, niin käytännössä taivas on rajalla. Kertokaa, mitä tarvitte. Me toteutetaan. Kuulostaa oikein hyvältä. Ja jos mä oikein olen ymmärtänyt, niin tämä mobiilikulkeminen esimerkiksi uudiskohteessa, niin se voidaan lisätä. Siellä asukas, kun valitsee muitakin parketteja tai keittiön kodinkoneita, niin se voi olla yksi komponentti siellä, minkä asukas voi sitten klikata. Kyllä, joo. Silloin koko yhtiön ei tarvi ostaa kaikkiin oviin sitä kalleinta mahdollista järjestelmää, vaan sitten voidaan asukaskohtaista räätälöintiä tehdä. Asukas ostaa käytännössä lisätyönä sen mobiilikulkumahdollisuuden sinne omaan asuntoonsa. Ja oliko tässä nyt vielä niin, että jos puhutaan asunto-osakeyhtiöstä, niin yhtiö kuitenkin haluaa, että heillä on pääsy sitten näihin huoneistoihin, niin tämä ei kuitenkaan sulje sitä pois. Joo, mä oot ihan oikeassa. Eli se on tärkeää, että sinne jää se avainkäyttö rinnalle. Eli silloin yhtiöllä on hallinta siihen mekaaniseen avainpesään. Yhtiö pääsee tarvittaessa sinne huoneistoon sisään, mutta sitten asukas pystyy hallinnoimaan sitä mobiilipuolta itse. Eli silloin me saadaan joustavasti molemmille hallinnointi siihen yhteen oveen. Joo, kuulostaa kyllä hyvin mielenkiintoiselta, varmasti vähän semmoista uudenlaiselta ajatusmallilta, miten me pystytään niin palvelemaan meidän niin asiakkaita. Kyllä, ja silloin tämä suunnittelu ja tarveharkinta niin oikeasti nousee tosi isoon rooliin, että lähdetään jo alusta lähtien miettimään sitä, että minkälaisia tarpeita siellä kiinteistössä on. Ja tosiaan riippumatta siitä, ottaako sinne mekaanisen vai elektronisen lukitusjärjestelmän pohjalle, aina voidaan lisätä sinne päälle. Yksi asia, mitä ehkä vielä haluan sulta kysyä, on se, että kun siirrytään näihin niin ratkaisuihin tarpeen mukaan ja me ollaan niin huomattu se, että ainakin Helsingin keskustassa niin Kalasatamaa nousee koko ajan korkeampaa tornia ja Triplassa ja muissakin kauppakeskuksissa on niin asuntoja kiinni ja meillä on korttelihankkeita, eli missä on useampi taloyhtiö, mutta niillä on samat yhteiskäyttötilat, niin miten me pystytään palvelemaan tämän tyyppisiä kokonaisuuksia? Joo, tosiaan meidän täytyy silloin pystyä räätälöimään niitä ratkaisuja. En usko, että on olemassa yhtä tuotetta, mikä sitten sopii kaikille. Se olisi vähän sama ajatusmaailma kuin se, että ei tarvitsisi olla myynnissä kuin yksi tyyny ja tämä sopii kaikille ihmisille. Niin paljon erilaisia kohteita, niin kuten sanottu, toi Easy on semmoisiin perinteisiin pienempiin rauhallisiin kohteisiin, missä muutostarpeet on vähäisiä. Sitten tosiaan, kun aletaan mennä korkeaseen rakentamiseen, korttelirakentamiseen, yhteiskäyttötiloihin eri yhtiöiden välillä, niin silloin mä lähtisin rakentamaan sitä lukituspohjaa sieltä elektronisen Abloy Pulse-järjestelmän päälle.
Eli valitaan sinne se avainjärjestelmä, on Abloy Pulse, ja varsinkin korttelirakentamisessa tästä on iso hyöty, sillä yksi Pulse-avainhan voidaan määrittää käymään 10 eri lukostoon. Okei. Eli vaikka siellä olisi 4-5 eri taloyhtiöä, parkkihalli ja sitten joku yhteiskäyttötilojen erillinen rakennus siellä ulkona, niin silti sille asukkaalle riittää vain yksi avain. Ja kun mietitään sitten kiinteistöomistajan puolesta, että annatko asukkaalle nipun avaimia, kuljen noilla vai yhden avaimen, että tällä pääset kaikkialle, niin siinä on aika iso mielikuvaero. Se kuulostaa kyllä todella hyvältä. Ja... Kyllä, ja lisäksi näitä, tätä elektronista ratkaisuukin, niin tätä voidaan räätälöidä ihan samalla tavalla. Eli se asukas voi hankkia sitä mobiilikulkua omaan oveensa, voidaan laittaa PIN-koodillisiin appiksiin mobiilikulkua, varausjärjestelmien integraatioita ja muuta vastaavaa. Ihan sen tarpeen mukaan, mitä halutaan tehdä, niin kyllä me ratkaistaan. Eli toisin sanoen, valitsee kiinteistö sitten lukitusjärjestelmäkseen mekaanisen iisin tai digitaalisen pulsen, niin sen kohteen tarpeiden perusteella me pystytään sitten räätälöimään asiakkaan toiveiden mukaisesti. Kyllä, ja tosiaan kannattaa ottaa sitten yhteyttä lukkoliikkeeseen tai meihin heti siinä suunnitteluvaiheessa. Me pystytään auttamaan siinä kertoa, mitä näillä järjestelmillä voidaan sitten tehdä. Et kertokaa meille tarve, niin me kerrotaan sitten, että mitä sinne oviin tarvitsee laittaa, jotta nämä tarpeet saadaan tyydytettyä. Kuulostaa hyvältä. Pitäisikö meidän kutsua meidän vieraat sisään ja käydä keskustelua aika monipuolisesta kohteesta, eli Muusan tori vitosesta? Näin tehdään, se on tosi mielenkiintoinen kohde. Tervehdys Jaana ja Jarkko ja tervetuloa mukaan meidän webinaariin. Kiitos, mukava Kiitos. Olla täällä. Ollaan sen verran vähän uudessa tilanteessa, niin mulla on melkeinpä pakko kysyä, että ootteko aikaisemmin ollut webinaareissa tai onko tullut nyt kuluneen vuoden aikana katsottua? Jos mä nyt tässä aloitan, niin kyllä siis katsottua on tullut webinaareja jonkin verran ja useampi päivittäinkin, mutta itse en ole ollut, että kerta se on ensimmäinenkin, että katsotaan mitä tästä tulee. Mites Jarkko? Katsojana on ollut, mutta en ole osallistunut aikaisemmin ensimmäistä kertaa. Joo. Haluatko Jaana ensin hieman kertoa vähän Hoasista ja minkälaista asumista Hoasissa on tällä hetkellä? Joo. Helsingin seudun opiskelijastosäätiö eli Hoas on yleishyödyllinen säätiö. Ja Hoas on perustettu 1969 helpottamaan opiskelijoiden asuntotilannetta pääkaupunkiseudulla. Hoasin toiminnassa on mukana Helsingin yliopiston ja Aalto-yliopiston ylioppilaskuntia sekä 10 muuta ylioppilaskuntaa ja ammattikorkeakoulujen opiskelijakuntia. Asuntoja Hoasilla on tällä hetkellä noin 10 000. Noissa 10 000 asunnossa asuu noin 18 000 asukasta ja kiinteistöjä tällä hetkellä noin 125 kappaletta. Kiinteistöt koostuu... Jos nyt ajatellaan niin kuin rakennuksia, niin sieltä löytyy kerrostaloja suurin osa, rivitaloja, sieltä löytyy luhtitaloja. Ja nämä taas sit sisältää, kun mietitään, että siellä on yksiöitä, pienkaksioita, tavallisia kaksioita, perheasuntoja, kaveriasuntoja, soluasuntoja. Ja sitten näiden lisäksi vielä, kun höystetään tätä meidän koko Hoas-kokonaisuutta, niin meillä on noin 150 eri kansallisuutta. Siinä on aikamoinen määrä asuntoja ja ihmisiä ja vielä nuo kansalaisuudet tuo varmaan semmoisen niin kuin omanlaisensa muuttujan esimerkiksi ihan viestintään ja muuhunkin, että miten siellä sitten näiden asukkaiden kanssa ollaan. Kyllä, että meillä Hoasilla tässä vuosien varrella niin siellä on sanottu, että meillä on, sanotaan, voisiko verrata esimerkiksi Forssan tai Heinolan kokoisen kaupungin verran asukkaita. Ja toki tietenkin se, että kansalaisuudet kaksikielinen, pyritään myös ruotsin kieltä, mutta englanti, suomi on pääkielet ja toki kulttuurierot, niin ne näkyy sitten hyvin paljon, mutta me pyrimme tekemään kaikille niin kuin mukavinta ja miellyttävintä opiskelujen asumista. Se kuulostaa oikein hyvältä ja me ollaan aikaisemmin tänään tässä Tapsan kanssa puhuttukin vähän siitä, että kulunut vuosi on ehkä muuttanut vähän asumista tai asumisen tarvetta, niin onko sä itse nähnyt sun omassa asumisessa niin jotain muutoksia vaikka niin kuin parin vuoden taakse?
Puhutko sä niin kuin mun omassa asumisessa? Omassa, vai joo. Omassa henkilökohtaisessa? Joo. Olen. Mä asun ja teen töitä samassa paikkaa. Eli siis pitkälti, jos en liiku työmailla tai käy toimistolla, niin mä oon kotona. Mutta se on myöskin siihen asumiseen tuonut sen, että ennen saattoi olla työpäivän jälkeen väsynyt ja ei ehkä jaksanut lähteä jonnekin ulkoilemaan tai lenkille, niin nyt on pakko päästä. Joo. Se on tuonut siihen asumiseen se, että hyvin paljon kun ollaan samassa paikkaa. Toki tuo myöskin sellaisen asian, että päivässä ehkä saa enemmän aikaa, kun ei tarvitse käyttää sitä siihen liikkumiseen. Se on juuri näin. Jarkko, haluatko sä kertoa vähän Texassa ja minkälaisia palveluita Texa tarjoaa tänä päivänä? Joo, eli Texahan on 30 vuotta vanha yritys, yksityisessä omistuksessa oleva, ja meidän palveluihin kuuluu pääkäyttöpalvelut, avainhallintapalvelut ja huolto- ja korjauspalvelut. Ja tuotteita meiltä sitten löytyy kulunhallintaa ja valvontaa sekä lukitukseen ja sitten oviautomatiikkaa. Joo, kuulostaa ja hyvältä. Semmoinen 90 meitä on Texa-perheessä. No niin, se on jo ihan niin kuin mitä mä oon niin lukkoliikkeitä tavannut ja ymmärtänyt, niin se kuulostaa jo niin isolta. Joo, että Texalla on ollut tosi mahtava tie tässä. Kasvu on ollut 5 vuodessa tosi hurjaa, että on ollut mukava itse olla päästä mukaan siihen. Kuulostaa oikein hyvältä. Jos mä Jaanalta kyselin vähän niin asumisesta, niin miten sitten Jarkko, onko lukitusala ja sen palvelut tässä niin muuttunut vuosien aikana? Jos on muuttunut, niin minkälaiseen suuntaan? Kyllähän me tuohon sähköiseen lukitukseen ollaan päätymässä kai suurimmassa osassa ja halutaan enemmän olla perillä siitä, että kenellä nämä avaimet on, että ihmiset kiinnittää enemmän huomiota siihen, että oman turvallisuuteensa, että missä meidän kiinteistöavaimet esimerkiksi on. Joo. Ja tuo olikin aika hauska, että viittasit tuohon digitaalisuuteen, niin miten sä näet sitten, jos mietitään ihan lukkoseppän ammattia, niin onko lukkoseppä enää samanlainen, tai onko ne työt samanlaisia, vai miten tämä digitaalisuus on niin kun muokannut sit sitä? No lukkoseppä on edelleenkin ne samat vanhat työkalut, mitä aina ollutkin, mutta sitten nykyään tarvitaan omiin työkaluihin kuuluu älypuhelin ja sitten tietokone. Ja parhaimmillaan voisi olla jonkunnäköinen IP-ristiriita tai minkä takia lukko ei toimi. Että ei enää ole se pelkästään ruuvari mukana. No, kuulostaa hyvin mielenkiintoiselta. Mutta tänään meillä on aiheena Muusantori Vitosen lukitushanke. Ja haluatko sä Jaana vähän avata meille, että minkälainen kohde Muusantori 5 on ja oliko siinä jotain erityispiirteitä? Joo, Muusantori 5, kaunis nimi muuten tuli tuossa takahuoneessa äsken, Muusantori 5 sijaitsee Helsingin Talissa. Ja tontilla on 6 kappaletta semmoisia matalia pienkerrostaloja. Ja nämä tekee siitä erikoiseksi, että nämä pienkerrostalot, niin nämä on tavallaan luhtitaloja, mutta ei ole luhtitaloja. Että siellä ei ole luhtikäytäviä, eli siellä on 2-kerroksisia, että mennään portaita, tai 3-kerroksisia asuntoja. Ja siellä on 97 asuntoa ja pari liiketilaa. Ja yhden huoneiston sisällä, mitä mä nyt sanoisin aika tällainen, mikä kuvaa sitä erikoisuutta luhtitaloa verrattuna, kun sulla on yksi ovi siinä, joka johtaa huoneistoon, mutta se johtaakin esimerkiksi pieneen tuulikaappiin, jossa on 2 huoneistoa. Ja kun sä avaat yhden huoneiston oven, niin siellä sisällä saattaakin ja onkin 4 hengen soluhuoneisto. Ja sekin saattaa sieltä vielä niin kuin 2 kerroksessa, että 2 huonetta alhaalla ja 2 huonetta ylhäällä. Eli hyvinkin poikkeava siihen, että kun ei ole puhuta kerrostalosta, eikä me puhuta rivitalosta, eikä tavallisesta luhtitalostakaan. Sitten yhteistilat tällä alueella on järjestetty sinne pihalle, eli asukkailla on omat yhteistilat siellä pihalla. Ja nämä tietysti tuo niin kuin omia haasteitaan, samalla ei ole postilaatikoita, että postille on jakaa ne sinne pihalle. Joo. Mä sanoisin, Markku, että se kuulostaa sekavalta, ja sitä se on. Voi kertoa, kun mentiin Jaanan kanssa ensimmäistä kertaa katsomaan sinne kohteeseen, ja sai vähän pohja, kun me esitin, että otappas tämä hanskaa tässä. Niin sille, joo, helppo juttu.
Eli ominaispiirteitä löytyy, ja onko tota, Jarkko, tämmöinen sitten ihan normaali kohde teille, mitä tulee, vai mitä tää, asettiko tämä jotain ajatuksia, kun kävit kohteessa ensimmäisen kerran? No hyvin tota erikoistyyppinen ratkaisu, että on just tällaisia niin kuin ulko-ovia, minkä takana on sitten useampi asunto, niin eihän se ihan normaali ole tuolla niin kuin normaalissa asumisessa. Että on yhteinen ulko-ovi kahdella asunnolla esimerkiksi. Niin siis ulkoa katsottuna voisi sanoa, että se näyttäisi tämmöiseltä kaksikerroksiselta rivitalolta. Joo, totta. Mitä se ei kuitenkaan ole. Joo. Kuulostaa kyllä hyvin, hyvin mielenkiintoiselta, ja viittasitkin Tapsa siihen, että kun kävit kohteella ensimmäistä kertaa, niin kerros vähän siitä, että te kävitte sitä kartoittamassa, niin mitä huomioita sä teet tai mihin sun huomio kiinnittyy? Joo, tosiaan Jaanan kanssa ollaan pitkään yhteistyötä tehty ja lähdettiin tätä kohdetta sitten kartoittaa ja kiertää läpi, ja Jaana tuntee kohteet hyvin. Hyvin, ja tota, oli siellä opastamassa ja ruvettiin sitten katsomaan, ja Jaana oli mua kyllä varoitellut siinä jo pikkusen, että tota, minkälainen tämä kohde on, mutta ei sitä kokonaisuutta ehkä ymmärtänyt ennen kuin sen itse näki. Ja totta kai siellä sitten niin kuin ensimmäisenä kiinnitti huomiota siihen niin kuin moninaisuuteen, että ne asunnot tosiaan, siellä on todella erilaisia asuntoja. Ja sitten yritti vähän päästä kärryille siitä, että miten tämä kiinteistö toimii, ja sitten katsoa siellä, että kuinka paljon pystytään hyödyntämään sitten tätä meidän retrofittiä, eli tarviiko lähteä vaihtamaan lukkorunkoja vai saadaanko sitten uutta järjestelmää vanhoihin lukkorunkoihin ja suojaaheloihin. Että nämä on niin kuin, ensin pyritään selvittämään talon toimintaa ja sitten katsotaan, että mitä siellä lukituksessa tällä hetkellä on ja mitä kaikkea tarvii sitten uudistaa. Siitä se yleensä lähtee. Kyllä. Me äsken vähän käytiinkin jo läpi sitä, että minkälaisia asioita siellä piti ottaa liikkumisen ja turvallisuuden näkökulmasta huomioon, mutta mäpä kysyn Jaanalta, että mikäs lukitusjärjestelmä tähän kohteeseen sitten valikoitui, ja oliko siinä jotkut semmoiset asiat, jotka siihen niin kuin vaikutti, mitä sulle jäi mieleen? Kyllä, ne siis kohteeseen valittiin Ablojen pulse. Ja tota, ehkä niin kun, jos ajatellaan näitä moninaisuuksia, mitä siellä on, niin kuin Tapsa viittasi tähän hienoa sanaa retrofittiin, niin tota, kun siellä ennestään oli jo Ablojen Exec-järjestelmä ja Ablojen lukkorungot ja muut, niin tota, jos mä mainitsin, että siellä oli 97 huoneistoa, 2 liiketilaa, mutta lukkopesiä kohteeseen meni yhteensä yli 400, niin tämä antaa jo sitten niin kuin osviittaa siitä, että kuinka monta ovea siellä on ollut. Ja se, että me pystyttiin tässä kohtaa sitten tavallaan niin kuin hyödyntämään olemassa olevat lukkopesät ja helat ja muut, että niitä ei tarvinnut lähteä vaihtamaan. Tämähän toi suoraan kustannussäästöä myös sitten siihen. Ja tietenkin pulsessa sitten se, että mikä meidän kannalta on todellakin paljon tässä meidän suuren vaihtuvuuden, mitä opiskelijamuutot tuo kuukausittain, joka kuukausi vaihteessa lukunottamatta, puhumattakaan niistä, että me puhutaan näitä isoja kuunvaihteita, mitä tulee esimerkiksi elosyyskuun, kun uudet opiskelijat aloittaa, niin tota, me pystytään koodaamaan ne avaimet asuntoihin etukäteen. Eli ei tarvitse kaivaa mistään mekaanisista, vaan meillä on avain ja me tehdään ne etukäteen, ja sitten me pystytään vain jakamaan ne eri tavoilla, mitä halutaan hyödyntää niin asukkaille. Se kuulostaa kyllä todella näppärältä ja tota, varmasti semmoiselta, mihin ihan vielä 10-15 vuotta sitten mekaanisilla lukitusjärjestelmillä ei ihan vastaavalla lailla ei pystytty toimia. Ei, siis kun mä olen itse aloittanut vuosia sitten HOASilla, niin tota, mä muistan, että Pohjoinen Rautatiekatu on ollut silloinkin jo pääkonttorin osoitteena, ja tota, ne, ketkä tietää sen pätkän sieltä, niin kun se jono oli täytti koko Pohjoisen Rautatiekadun ja se oli sinne liikenneympyrään asti, niin siellä sitä oli, ja se päivät venyi, että kun niitä avaimia haettiin ja mentiin, että nyt se menee paljon sujuvammin. Että jopa tänä korona-aikana me ollaan pystytty hienosti järjestämään näitä asioita. Joo, kuulostaa oikein, oikein hyvältä. Mites Jarkko, sitten kun päädyit kohteelle ja tuli niin sanotusti asennus- ja urakkapäivät, niin miten se asennus siellä kohteessa sujui? No meillä asennukset pysyi aikataulussa, ja se vielä pitää mainita, että kohdehan tuli kilpailutuksessa toteutukseen hyvin nopealla aikataululla. Ja pysyttiin aikataulussa ja ei meillä ollut suurempia ongelmia siellä. Joo, tuohon täytyy sanoa niin kuin se positiivisena puolena sekä Abloille että tota, Texalle, että tota, todellakin että kohde tuli nopealla aikataululla, oli kilpailutus ja siellä oli viihtyvyyskorjaus menossa, ja tämä kuului viihtyvyyskorjausurakkaan. Ja ennen kuin viihtyvyyskorjausurakka päätettiin, niin, tota, niin oli myös lukitus ollut saatava päätökseen, ja
molemmat sai hienosti Abloy toimitettua Texalle kaikki tarvittavat avaimet, lukkopesät ja muut ja Texa toteutettua työn. Tuliko pitkää päivää? Kysi alku oli, mutta ei tullut. Oli ihan, pysyttiin normaalin työpäivän piireissä. Joo. Tähän mä voisin sanoa haasteena vielä semmoisen, mikä meillä oli, mikä tuli niin kuin Texalle, että kun meillä on tämä vaihtuvuus joka kuukauden vaihteessa, kuten Muusantorillakin, niin aina muuttaa joku sisään ja pois. Laki, vuokralaislaki kertoo, että asuntoihin menemisestä täytyy ilmoittaa vuokralaiselle vähintään 2 viikkoa etukäteen. Ja jos me kerromme sen toisen kuun puolella, kun mikä toteutus on, niin silloin se tieto saattaa jäädä sen pois muuttaneen korviin. Eli se ei tulekaan meille. Eli tässä oli niin kuin tiukkaa se, että tiedottaminen täytyy tapahtua saman kuukauden puolella kuin avainten jako ja toteutus. Se menee aika haastavaksi, mutta näin siitä selvittiin. Mutta miten sitten pakko oikeastaan niin kysyäkin jo, että kun urakka oltiin saatu valmiiksi, tuli sitten tämä avainten luovutuksen vuoro, mitä äsken kuvasit, niin miten HUAS sitten Texaa ohjeesti tämän avainten jaon suhteen? No oikeastaan me tehtiin se siinä välissä, eli me pyritään jakamaan avaimet aina etukäteen asukkaille. Ja pidetään hyvin paljon näistä tämän päivän GDPR:n ja muista asioista huolta. Ja Texa sai aika seikkaperäiset ohjeet meidän avainhallinnalta ja itseltä turvallisuuden kannalta. Ja siellä otettiin huomioon muun muassa se, että Texa suoritti avainjaon. Asukkaille ilmoitettiin siitä, milloin se tapahtuu. Ne kerrottiin selkeät ohjeet. Texalla oli selkeät ohjeet, että missä he jakavat avaimia, mitä asioita täytyy ottaa huomioon. Kuka asukaslistat tuli tietenkin sieltä, että ketkä on meidän vuokralaisia. Että kuka tahansa ei voi mennä sieltä hakemaan avaimia, vaan kenelle ne avaimet luovutetaan, jos ei itse ollut paikalla. Valtakirjasäännöt ynnä muut tämmöiset, mitkä taataan tämä turvallisuus, eli avaimet pysyy koko aika siellä, kenelle ne kuuluukin. Texan kanssa määriteltiin, että missä ajassa he saavat suoritettua tämän ajan ja luonnollisesti puhutaan opiskelijoista, niin sehän saattaa olla koulussa tai töissä, vaikka onkin tämmöinen aika, niin sitä tehtiin sitten niin sanottu virka-ajan jälkeen. Ja Texan eräältä avainjakajalta, niin miten lainatakseni hänen sanojaan, en nyt muista ihan sanasta sanaa, mutta hän sanoi, että kyllä teidän opiskelijat on ihania. Hän oli ollut mukana siellä, eli heitä oli ohjeistettu myöskin tämän poikkeusajan jonottamisesta, maskeista ja muusta, ja kaikki meni todella loistavasti. Se kuulostaa kyllä, että se on sujunut, ja varmaan Jarkko komppaakin, että hommat siellä sujuu jaossa hyvin. Joo, avaintojako meni ihan loistavasti, että me porrastetusti tiedotettiin asukkaat tulemaan noutamaan 2 eri päivänä avaimet määritellystä paikasta, ja asukkaat tuli hakea avaimet ja avaimet saatiin jaettua ilman mitään mutkia. Kyllä. Mites Tapsa, minkälaisia ominaisuuksia Pulsesit mahdollistaa tähän avainten jakamiseen verrattuna vaikka niin kuin mekaaniseen? Tai? Joo, no Jaana tuossa oikeastaan viittasikin aika hyvin hetki sitten siihen, että Pulses pystytään tosiaan ne avaimet luomaan etukäteen ja jakamaan vaikka sitten asukkaillekin etukäteen. Eli saadaan sitten kuukauden vaihteen ruuhkaa helpotettua huomattavasti ja avaimet lähtee toimintaan sitten annettuna päivänä, kun ne siellä kiinteistössä ensimmäisen kerran siellä lukijalla käyttää. Et saadaan sitä duunia helpotettua aika paljonkin. Ja toki sitten pystytään räätälöimään niitä kulkuoikeuksia. Että just tämä Muusantori, kun sitä lähdettiin miettimään ja viihtyvyyskorjaukset menossa ja kaikki, niin mitkä on mahdollisuudet saada kaikki kerralla oikein sitten siinä, kun lukitusta lähdetään uudistamaan, niin siellä on aina se takaportti sitten, että pystytään kulkuoikeuksia muuttamaan sähköisesti, jos tarvitaan. Kyllä. Onko tullut Jaana muutettua kulkuoikeuksia sähköisesti tai koeksi, että onko se tuonut jotain hyötyä sitten teille? Ehdottomasti on, että esimerkiksi tässäkin tapauksessa niin kun siellä oli viihtyvyyskorjaus, eli siellähän oli urakoitsija, joka hoiti sitten tätä viihtyvyyskorjausta, jolla oli tietystikin sitten omia aliurakoitsijoitaan. Ja pystyttiin hyvin lennossa, olivat aloittaneet aikaisemmin, pystyttiin hyvin lennosta antamaan heille myöskin avaimet ja kaikki heidän työnsä saatiin myös suoritettua hyvin. Joo. Kuulostaa oikein hyvältä. Mutta me kuultiin äsken tämmöisestä niin kuin isosta ja vähän haastavasta kohteesta, niin olisiko sitten jotain asioita, mitä ehkä olisitte tai tekisitte nyt eri tavalla, tai tuliko jotain hyviä huomioita niin kuin tulevaisuuden varalle, että tuossa kohteessa?
No joo, jos mä starttaan tässä kohtaa, niin tuota, joo, niin tuota, huomiona oikeastaan se, että se kannattaa se yhteistyö aloittaa hyvissä ajoin. Eli oikeasti suunnitella se kohde hyvin, tehdä se kartoitus hyvissä ajoin, luoda tarjouspyyntömatskut ja näin, ja käydä oikeasti sitä keskustelua koko ajan sitten tuota omistajan kanssa siitä, ja sitten tietysti lukkoliikkeen kanssa käydä tällaisessa kohteessa niin myöskin sitä avointa keskustelua siitä, että mitkä on kaikkien osapuolten tarpeet ja tahtotilat, että saadaan siitä tehtyä sitten mahdollisimman hyvä kerrallaan. Mä komppaan tuossa samalla tapsaa siitä, kun karva meni tuonne kurppaan, anteeksi, komppaan tapsaa siitä, että mä itse lähden siitä lähtökohdasta, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Ja tota, tässä on ollut niin kuin esimerkiksi Huassi ajatella, niin Aploi antoi hyviä ideoita, eli tähän toteutukseen ja nimenomaan, että mitä pystytään tehdä tämän myötä, että kun otettiin Aploi mukaan ja siellä oli myöskin niin kuin Teksa mukana, eli kiertää, eli saatiin sieltä niin kuin meille omaa materiaalia tähän kilpailutukseen. Ja sitten toki niin kuin kohteessa me ollaan käyty Teksan kanssa tosi paljon vuorovaikutusta. Kyllä. Teksa tuli meille, on tullut ikään kuin HOAS-ympäristöön kilpailutukseen kautta uutena lukitustoteuttajana ja poiketen niin kuin aikaisempiin, heillä ei ole niin sanottua miten HOASilla asutaan kokemusta, niin tuoda nämä, koska kuitenkin poiketaan esimerkiksi asunto-osakeyhtiön maailmasta melkoisesti, ottaen huomioon nämä hyvinkin kehittyneet ja ajantasalla olevat opiskelijat ja heidän niin kuin tekninen tuntemuksensa, heidän liikkumisensa, tämä kansainvälisyys, muutot sisään ulos. Eri asunnoissa asuu, on näitä soluasuntoja, missä asuu eri kansalaisuuksia ja muuta, Teksalle siitä, että joutunut niin kuin hyppäämään vähän eri maailmaa, missä varmasti on tottunut toimimaan, että vaikka on vuokrataloja, mutta opiskelijat taas on sitten kenties sieltä näkökulmasta kuitenkin oma ryhmänsä. On ne selkeästi, että ihan samalla lailla kaikki lukot toimii, mutta jokaisella käyttäjällä on aina vähän omat tapansa siihen, miten lukkoliike toteuttaa sitten lukituksen asiakkaalle. Kyllä, että jos ajatellaan sitä, että jos me oltaisiin HOASilla lähdetty tässä kohtaa kilpailuttamaan tämä ajatuksella, että kerrotaan, tässä on niin kuin kiinteistöfaktiset luvut, eli sisältää asuntoja tämän verran ja kenties kerrottu soluhuoneistot ja muut tällaiset asiat, mutta miten me halutaan kulkualueet. Ja me oltaisiin pyydetty tähän vaikka, että saanko tarjouksen. Ja lähettänyt se vanhan mekaanisen kaavion siitä, että halutaan tähän nyt tarjous. Halutaan nyt pulssilukituksesta vaikka tarjous. Niin se vertailukelpoisuus, niin mä uskoisin, että se ei olisi ollut niin hyvä, kun hyvin tekemällä tarjouspohja. Sä saat sieltä määräluettelot, kaikki muut, ja siinä he ovat molemmat olleet myöskin niin kuin omana apunani. Niin että eihän niin kuin kiinteistön omistajan tai lukoston omistajan minun mielestäni kannata lähteä keksimään pyörää uudestaan, vaan käyttää niitä apuja, mitä mahdollisesti on saatavilla. Juuri näin. Mites Jaana, suosittelisitko sä Aploin Pulse lukitusjärjestelmää? Mielelläni suosittelen ja erityisesti sanotaan tämmöisiin asuintaloihin. Itsellähän ei ole tämmöisistä niin sanotusta toimitilakiinteistöistä, ei ole tietoa. Lukuun ottama kyllä Muusantorin ravintola oli tietysti sinänsä ehkä oma haaste, että siellä oli hyvinkin monimuotoisia tiloja ja paikkoja, mihin tarvittiin lukkoja. Ja kyllä se on niin kuin tämmöisessä kohtaa, ja sitten varsinkin jos on tämmöistä vaihtuvuutta, eli tarvitaan tätä ennakoituvuutta niin kuin avaimien jakoon tai muuta, sekä huomioiden myöskin se, että jos se avain nyt sattuu häviämään, niin miten helppoa sen niin sanotusti kuolettaminen sieltä lukostosta on verrattuna siihen, että meillä on mekaaninen lukosto ja me odotetaan, kunnes saadaan uudet sarjatiedot ja mitä pahaa kenties, jos joku löytää avaimia, voi tapahtua, niin tässä pystytään nopeasti eliminoimaan tämä. Kyllä, kuulostaa hyvältä. Hei, mä ajattelin, että tämä loppuu, niin pitäisikö meidän murtaa muutama myytti ja vastataan silleen lyhyesti ja napakasti. Ja ensimmäinen myytti olisi, että lukitusurakat ovat työläitä ja hankalia toteuttaa. Mitä mieltä, Jaana, olet? Omasta mielestäni olen sitä mieltä, että ei ole. Kuten aiemmin mainitsin, hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Joo, kyllä ne urakat on just niin hankalia kuin ne itselleen
tekee. Eli ottamalla asioista selvää, käyttämällä sitten Abloy ja Lukkoliikkeen asiantuntijoita, niin se on itse asiassa yllättävän helppoa. Juurikin näin, että pidetään kaikki siinä ajan tasalla, niin Lukkoliike varsinkin jos toteuttavana toimii, niin käydä sitä keskustelua kohteesta ja hoidetaan se kerralla maali ennen kuin mennään asentaa sinne. Hyvä, kiitoksia. Seuraava myytti tulisi Tapsalle. Lukitushankkeessa ostetaan vain tuote. No se on se perinteinen ajattelumalli, että minäpä ostan lukon ja sitten ai, tällä voi tehdä näinkin. Mutta enemmän se ajatusmalli pitäisi mennä sinne, että on tarve ja käyttää sitä lukitusta jotenkin. Ja sitten katsotaan sen tarpeen mukaan ominaisuudet ja ominaisuudet määrittelee sitten tuotteet. Et enemmän pitäisi ostaa ratkaisuja olemassa oleviin ongelmiin, ei pelkästään lukkotuotetta. Oli aika mun mielestä aika tyhjentävä vastaus. On, mä voin tästä niinku tältä toiselta puolelta katsoa, niin kuin sanoin, että mä oon ihan samaa mieltä sillä, esimerkiksi Abloy Pullus on muutakin kuin se lukkopesä. Sieltä löytyy ohjelmisto takaa, sieltä täytyy, Jarkko tietää, suunnitella, ohjelmoida. Siellä on monta asiaa, mitkä se joudut ottaa taustalla huomioon. Ja kun me kuitenkin puhutaan tulevaisuudesta, eli mekaanisia lukkoja varmastikin tulee olemaan, mutta missä määrin verrattuna tämä liikkuminen ja digitaalisuus. Kyllä. Sitten oikeastaan viimeinen myytti. Yksi lukitusratkaisu on riittävä palvelemaan kaikkia. Mitä mieltä on Jarkko? Ei ole semmoista yhtä valittua lukkoa, mikä kaikille sopisi. Et nimenomaan sen kohteen mukaan, että millainen se kohde on ja millaiset tarpeet siellä kohteella on. Niin sen perusteella kannattaa se lukkomalli aina valita sinne. Onko Tapsalla tai Jaanalla lisättävää tähän? Myöskin, jos sanot, murran tämän myytin, eli yksi lukitusratkaisu ei ole riittävää, eli tietenkin niin kuin näinkin mittavan kiinteistöjen tai säätiön turvallisuus- ja avainhallinnasta vastaavana, niin voin sanoa, että mihin Tapsa viittasi, että kyllähän se tarve, mihin se tulee, niin se on se pitkälti enemmän niin kuin ajateltava. Kyllä, joo. Tämä on yhtä totta kuin se väite, että yksi tyyny sopii kaikille. Että kyllä kiinteistöjä on erilaisia ja erilaiset tarpeet määrittelee sitten sen ratkaisun. Ja silloin tarvitaan erilaisia ratkaisuja, jotta päästään kaikkia tyydyttävään lopputulokseen. Kiitos. Hei, kiitos Jaana, Jarkko ja Tapsa, että olitte mukana meidän webinaarissa. Ja tämä oli sen verran hauskaa, niin katsotaan, että jos otetaan vielä joskus uudelleenkin. Kiitoksia teille. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos. Markku, sulla oli tosi loistava keskustelu. Hienoja vieraita oli tänään. Jaana ja Jarkon kanssa saitte upean keskustelun aikaiseksi. Kyllä, oli sen verran huippukohde mun mielestä toi Muusantori Vitonen, että on niin paljon semmoista normaalista poikkeavaa, niin oli tosi makeeta olla mukana toteuttamassa tuommoista hanketta. Kyllä, monipuolinen kohde ja nimikin vielä Muusantori, ihan huikea paikka. Kyllä. Kyllä. Hei, paljon tuli asiaa tänään, niin ota vielä muutama nosto siihen, että mitä katsojille haluat nostaa esille. Ehkä varmaan suurimpana nostona se, että me Abloylla ollaan meidän asiakkaiden, mielellämme meidän asiakkaidemme tukena siinä suunnitteluvaiheesta lähtien. Varsinkin kun lähdetään puhumaan noista meidän räätälöidyistä ratkaisuista, niin siellä tulee jo niin monta eri komponenttia, jotka mahdollistaa sitten erilaisia asioita, niin siinä ollaan mielellämme sitten apuna. Kyllä, ja se hybridiratkaisu, se oli ihan mahtava. Mutta hei, jos teille jäi jotain kysymyksiä mieleen tai haluatte, että me ollaan teihin Abloylta yhteydessä, niin laittakaa kysymyksiä ja yhteystietoja sinne kysymysosioon, niin me palataan teille niihin asioihin. Mutta muuten me voitaisiin lopettaa tältä päivältä. Kyllä, kiitoksia. Kiitos Markku ja kiitos teille katsojille. Kiitos.